Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa teille. Nyt tämä minun puheeni ei koskettele sillä tavoin adventtia, niin kuin kirkon käsikirjat määrittelee nämä saarna-aiheet. Olen ajatellut näin, että se mikä sydämelleni laskeutuu, niin siitä puhun sitten. En ole niissä sillä tavoin kiinni, mutta hyvä, jos joku pystyy niidenkin mukaan puheensa valmistelemaan ja saamaan niistä jotakin. Mutta tällä kertaa puhun meille sellaista aiheesta, joka on täällä Matteuksen evankeliumissa 5. luvussa. Luen tästä muutamia jakeita, jakeesta 13 tuonne jakeeseen 16, joka kuuluu seuraavasti. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei enää kelpaa mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa. Tässä Jeesus puhuu kahdesta asiasta, suolasta ja valkeudesta. Ja mehän olemme uskovat kutsuttu tähän maailmaan suolaksi ja valoksi. Jos ajatellaan suolan merkitystä, suolalla on suuri merkitys sinun ja minun elämässä, jos ajatellaan vaikka jokapäiväistä elämistä, ruokailua ja niin edelleen, sehän on mausteena siinä ja estää myöskin pilantumista. Ja Jeesus nimittää opetuslapsiaan, että he ovat jotakin, se on heidän vaikutuksensa tässä maailmassa. Jeesus sanoo näin Markus 9:50, että olkoon teillä suola itsessänne ja pitäkää rauha keskenänne. Sen vuoksi on tärkeää, että se suola, jota me hengellisesti puhuen edustamme, ei menetä voimaansa meidän elämässämme. Se tarkoittaa myös sitä, ettei siis tämä oma hengellinen elämä pilaannu. Mauttoman uskovan sydämessä on annettu tilaa maailmallisille asioille tai synnille. Jos suola on säilynyt, on myös hengellinen elämä säilynyt. Jos ajatellaan taas valon merkitystä, valon tehtävänä on karkoittaa pimeys, ja pimeys väistyy valon syttyessä. Jeesus sanoo opetuslapsistaan, että he ovat maailman valkeus. Lisäksi Jeesus puhui, että joka häntä seuraa, hänellä on elämän valkeus. Johannes 8:12 Jeesus sanoo näin: minä olen maailman valkeus. Joka minua seuraa, se ei pimeydessä vailla, vaan hänellä on elämän valkeus. Joka Jeesusta seuraa, niin kuin me tiedämme, hänen sydämessään on pyhä henki. Ja koska sydämestä elämä lähtee, niin kuin Raamatussa on kirjoitettu, niin silloin elämässä on valkeus pyhän hengen kautta. Tämä valkeus ja valo, joka meillä uskovina on, se ei ole tullut meistä itsestämme, vaan Jumalan hengen kautta me olemme tämän valon ja valkeuden saaneet. Taivaallinen valo on poistanut siis pimeyden, ja valon vaikutus näkyy ja tulisi näkyä hyvinä tekoina, jotka kirkastavat Jumalaa. Raamattu tuo esille sen, että sydämen pimeys tulee esille pimeyden hedelmättöminä tekoina. Ja siksi Jeesus sanoo tässä, että niin loistakoon teidän valonne, miksi? Että ihmiset näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivaassa. Suolalla ja valolla on samanlainen vaikutus siis ympäristöön. Suola on erilaista pilantuvassa ympäristössä. Valo herättää huomiota pimeässä. Se on erilaisuutta pimeään nähden. Näin siis suolan ja valon merkitys näin lyhyesti tässä alkuun. Jeesuksen aikana oli niin sanottuja ihmisryhmiä, jotka suhtautuivat eri lailla häneen. Ja kun käsittelen nyt tätä asiaa, niin yritän havainnollistaa sen näin, että jaan nämä ihmiset kolmeen pääryhmään. Ja jokuhan näitä voi näitä ryhmiä viilata ja jakaa hyvin paljon monenlaisiin ryhmiin, mutta jaan ne nyt kolmeen pääryhmään. Heillä on erilaiset asenteet ja erilaiset päämäärät ja myöskin erilainen näkemys asioista. Oli uskonnollinen maailma, jota edustivat variseukset ja kirjanoppineet. Oli myöskin kielteinen ihmisryhmä,
joka oli uskon asioine sillä tavoin kielteinen ja penseä, eikä halunnut niiden kanssa olla tekemisissä. Oli myöskin niitä, jotka elivät hengellistä elämää Jumalan yhteydessä. Ja Raamattu kertoo, että ne, jotka elivät Jumalan yhteydessä, heillä oli myöskin valkeus elämässä. Kuten hurskas mies Simeon, ja kun Pyhä Henki hänelle oli puhunut, että hän ei ole näkevä kuolemaa ennen kuin hän näkee vapahtajan eli Messiaan, niin hän Pyhän Hengen vaikutuksesta tuli tuohon temppeliin, kun Joosef ja Maria toivat Jeesuslapsen hänet ympäri leikattavaksi 8 päivän ikäisenä, niin kuin Mooseksen laki sen oli säätänyt, niin silloin Jumalan Hengen vaikutuksesta Simeon tuli, ja hän tunnisti tämän lapsen vapahtajaksi ja Messiaaksi, ja hän sanoi näin, että Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi. Mistä ja miten tämä Simeon tunnisti tämän Jeesus-lapsen? Jumalan henki puhui hänelle, tässä on vapahtaja. Hän siis eli voimakkaasti hengellistä elämää ja oli Jumalan yhteydessä. Samoin siellä oli naisprofetta Hanna, joka paastosi ja rukoili, ja myöskin hän puhui Jerusalemin tästä lunastajasta, Jeesuksesta, ja hän myös kertoi monia asioita näille vanhemmille. Ja Joosef ja Maria ihmettelivät kaikkea tätä, mitä he kuulivat näiden suusta, siis tämän Simeonin ja Hannan kertomana. Sen ajan kirjanoppineet ja variseukset julistivat Jumalan sanaa ja opettivat, ja kuitenkin heidän toiminnastaan puuttui se tärkein, eli elämä, koska he olivat pimeydessä. Ja nyt heidän keskuuteen sana tuli lihaksi. He olivat, siis variseukset ja kirjanoppineet, olivat kaukana kansan hengellisestä janosta ja hädästä. Jeesus oli erilainen kuin variseukset ja kirjanoppineet. Hän näki kansan hädän, tunsi sääliä kansaa kohtaan, sillä kansa oli niin kuin lauma ilman paimenta. Jeesus meni kansan keskuuteen, auttoi heitä heidän tarpeessaan ja toi tullessaan pimeyden keskelle valon ja valkeuden. Ja tähän valkeuteen ihmiset tulivat sitten apua etsimään ja saivat sen myöskin. Jeesus antoi syntejä anteeksi, paransi sairaita ja opetti heitä Jumalan sanalla, kun hän saarnasi. Seuraus siitä oli, kun Jeesus loisti pimeyden keskellä valoa, että ne, jotka eivät tulleet pimeydestä valkeuteen, alkoivat vihata tätä valkeutta. Ja tämä ilmeni juuri niissä tilanteissa, kun Jeesus antoi avun ihmisille, antoi syntejä anteeksi, paransi sairaita ja opetti heitä. He eivät voineet mitenkään olla niin kuin mukana tässä asiassa. Ja nyt menen jälleen näihin 3 ihmisryhmään. Niin kuin oli Jeesuksen aikana, kielteinen maailma uskon asioille, uskonnollinen maailma ja hengellinen maailma. Näin on myöskin tänä päivänä. Ja nämä niin sanotut ihmisryhmät me joudumme uskovina ja seurakuntana kohtaamaan. Ja samalla meidän on varjeltava oma uskon elämämme, ettemme ajaudu pois Kristuksesta, vaan elämässämme säilyy valo ja suola. Tämän yhteiskunnan keskellä. On siis niin sanotussa toisessa laidassa kielteinen maailma, ja sanoisinko näin keskellä uskonnollinen maailma, ja toisessa laidassa sanotaanko näin hengellinen maailma. Vaikka tämä kielteinen maailma ja uskonnollinen maailma, ne kuuluvat periaatteessa hengellisesti ajatellen samaan ryhmään, koska he ovat pelastumattomia ihmisiä. Mutta käsittelen nämä 3 ryhmässä, koska heidän asenteensa, ja ajatuksensa ja periaatteensa ovat kuitenkin vähän erilaisia. Katsotaan nyt tämä kielteinen maailma. Se perustuu ihmisviisauteen ja sen todisteluun siitä, että ihminen on ylivertainen ja kykenevä elämään ilman Jumalaa. Ja tämän asian perusteeksi on ihmiset luoneet erilaisia teorioita maailman synnystä ja ihmisen kehittymisestä. Kun kuuntelin uutisia, tällä viikolla niin Finlandia-palkinnon sai eräs kirjailija, jonka nimeä nyt en tässä mainitse, mutta on se mielessä kuitenkin, niin hän oli kirjoittanut kirjan
Miljardeja vuosia sitten alkaneesta alkuräjähdyksestä ja ihmisen ja tämän elinkaaresta tähän päivään saakka. No kun ajattelin ja kuuntelin tätä asiaa tämän ihmisenkin kautta, miten hän kertoi tästä kirjastaan, niin kyllähän se on ihmisen teoria vain. Kun ajatellaan miljardeja vuosia taaksepäin, niin joku kaos on synnyttänyt sitten tällaisen järjestelmän. Kun puhutaan Darwinin teoriasta esimerkiksi, niin teoriahan aina tarkoittaa sitä, että ihminen on tämän kaiken ajattelun luonut. Ja sitä voidaan myöhemminkin muuttaa, sen tähden se on teoria. Ja sen tähden niitä aina sitten korjataan ja muutetaan. Ja tämä on saanut melkoisen sijaan oppikirjoissa, opetuksessa ja vetoaa inhimilliseen viisauteen. Lisäksi se on saanut melkoisen määrän tutkijoita asian taakse, jotka ovat arvostetussa asemassa tässä yhteiskunnassa. Tällaisia ihmisiä me tapaamme, kun täällä ajassa vaillamme uskovina. Jos ajatellaan ateistia, niin eihän ateisti ole mikään erikoinen ihminen. Sanoisin näin, olen itsekin sitä aikoina, niin sitä viittaa itselleni uskomattomana sovitellut. Hän on vain heikko ihminen, niin kauan hän näkee oman voimansa, kun hän tulee siihen hetkeen, että hänen omat voimansa eivät enää riitä, ja hän on avuton ihminen. No, nyt kun ajatellaan näin, tähän joukkoon, tähän kielteiseen maailmaan, liittyy myös ihmisiä uskonnollisesta maailmasta ja hengellisestä maailmasta. Hengellisestä maailmasta kielteiseen maailmaan tulevat usein ihmiset uskonnollisen maailman kautta. He luopuvat ensin uskosta, se tapahtuu pikkuhiljaa liukumalla, tullaan uskonnollisen maailmaan ja jotkut heistä menevät jopa kielteiseen maailmaan. Ja hyvin paljon on sellaisia ihmisiä, jotka ovat loukkaantuneet Jumalaan ja katkeroituneet sitten kaikkeen tähän hengelliseen elämään. Ja monta kertaa on sillä tavoin asiat, että tällainen katkeroitunut entinen uskova on monta kertaa sellainen, että se on niitä kiivaimpia uskon asioiden ja hengellisten asioiden vastustaja. Hän on mennyt jo niin kauas näissä asioissa. Olen sellaisiakin kohdannut ja te varmaan olette kohdanneet. Kuitenkin jos ajatellaan tätä kielteisen ryhmän sanomaa, se jättää ihmisen kolminaisuuden huomioimatta. Ihminenhän on henki, sielu ja ruumis. Kun Jumala loi ihmisen, hän loi hänet omaksi kuvakseen, ja siksi ihminen on saanut perinnökseen myöskin kolminaisuuden, niin kuin Jumala on kolminaisuus. Mutta tämän ryhmän sanoma, se ei kosketa ihmisen syvintä olemusta, eli henkeä. Se on yksi sen heikkous myös siinä, kun ihminen siirtyy kerran iankaikkisuuteen, mitään toivoa se ei anna siinä tilanteessa. Ja tämä askarrutti muun muassa minua silloin uskomattomana ollessa. Monta kertaa minä järkeilin ja ajattelin näitä asioita, miten näin on ihmisen elämä suunniteltu, että se on vain muutamia kymmeniä vuosia, sitten se kaikki päättyy ja häviää olemattomiin, eikä mitään enää ole. Tämä on tämän ryhmän heikkous. Se ei anna mitään toivoa iankaikkisuuteen nähden, vaan elämä silloin kun loppuu, niin se loppuu siihen heidän käsityksensä mukaan. Ja tämä ihmisryhmä on jäänyt oman viisautensa vangiksi, niin kuin Raamattu sanoo roomalaiskirje 1 ja 22. Kehuessaan viisaita olevansa, he ovat tyhmiksi tulleet. Näin sanoo Jumalan sana. Tämä on Jumalan näkökulma, kun ihminen luottaa oman viisauteensa. Kun kohtaamme uskon asioihin täysin kielteisesti suhtautuvia ihmisiä, meidän on tuotava esille evankeliumi kaikesta huolimatta, silloin kun on keskustelun aika. Kaikella rohkeudella on evankeliumi tuotava esille. Sillä sanan kehotus on näin, 1. Korinttolaiskirje 1 ja 18. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Ja sen tähden meidän täytyy kaikella rohkeudella näillekin ihmisille puhua tästä evankeliumista, ja se voi muuttaa ihmisen, joka on täysin kielteinen näille hengellisille asioille, koska Jumalan sana on sellainen, joka sattuu, viiltää sydämeen ja puhuttelee ihmistä. Ei ole yhtään sellaista ihmistä ateistiakaan edes olemassa, johon Jumalan sana ei joskus satu.
Koska hän on ihminen ja hänen sisimmässään on henki, joka kaipaa Jumalan yhteyttä. Minä olin keskustelussa aikoina, niin kuin olin maallisessa työssä, myöskin tekemisissä vasemmistolaisten kanssa, jotka olivat ihan tunnetusti ateistia ja sanoivat, että he ovat ateistia. Mutta meille syntyi hyvä keskusteluyhteys ja siinä yhteydessä minä puhuin aivan reilusti näistä hengellisistä asioista ja he kuuntelivat. Ja minä kuuntelin sitten, kun he puhuivat omista näkemyksistään. Mutta meidän on kylvettävä sinne Jumalan sana ja kerrottava tätä totuutta heillekin ja hekin voivat pelastua. Ja monet heistä on pelastuneetkin, kun on evankeliumia kerrottu. No nyt puhun sitten uskonnollisesta maailmasta. Kielteisellä ja uskonnollisella maailmalla on yhteinen intressi. He tavoittelevat tämän maailman suosiota molemmat. Tämä uskonnollinen maailma on kielteisen maailman, niin kuin sanoin, ja hengellisen maailman välissä, ja se sulauttaa molemmista ryhmistä itsensä sitten ihmisiä. Ja jos nyt ajatellaan, jotka tulevat kielteisestä maailmasta sitten uskonnolliseen maailmaan, he tulevat sinne määrättyjen syitten tähden. He etsivät totuutta, mutta he jäävät puolitiehen tässä totuuden etsimisessä, eli tulevat tällaiseen uskonnolliseen maailmaan. Sinne tulevat ne, jotka etsivät omatuntoa rauhoittaakseen helpomman tien. Sillä tullessaan uskonnolliseksi ei tarvitse tehdä parannusta, vaan voi mennä huomaamattomasti sinne mukaan. Ja yleinen mielipide ei ole niin uskonnollisuutta vastaan, se osittain jopa sen hyväksyy. Siksi he menevät sinne. Ei tarvitse ottaa ristin häpeää, siis olla valona ja suolana. Jeesus sanoo näin. Luukas 9.23 tällä tavoin, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Ja nämä ovat ne syyt, miksi joka lähtee etsimään kielteisestä maailmasta, siis hengellistä totuutta, hän tulee osaan matkaa kohti totuutta, mutta sitten hän pysähtyy siihen uskonnolliseen maailmaan, eikä uskalla enää jatkaa siitä eteenpäin, ja syyt ovat nämä. Nämä ovat ne syyt, miksi se pysähtyy siihen. Sitten jos ajatellaan, että hengellisestä maailmasta uskonnollisen maailman tulevat ne, täytyy sanoa näin, jotka luopuvat uskosta. Ne, jotka ovat uskossaan kylmenneet, etsivät helpompaa tietä ja maailman hyväksyn. On esimerkiksi vaikeuksia kotona uskon tähden. Kaikki eivät ole uskovaisia kotona ja joudutaan sen tähden vaikeuksiin. Tai sitten on halu elää salaista syntielämää, eikä halua sitä hyljätä, vaan elää kaksoisroolia tässä ja näyttelee uskovaista ja kuitenkin elää synnistä. Ja ajan saatossa se tulee hyvin raskaaksi. Sitä ei jaksa enää elää ja sen tähden mennään sitten tähän uskonnolliseen maailmaan. Ja kun se tulee raskaaksi, niin mennään siihen uskonnolliseen maailmaan ja se antaa sitten mahdollisuuden myöskin elää siitä sellaista kaksoiselämää. Ja ei ole halua sitten elää Jumalan sanan mukaan, otetaan kulissit ja elämä katoaa. Hengellistä maailmasta, jotka tulevat uskonnollisuuteen, on sama perusasia kuin kielteisestä maailmasta, jotka tulevat uskonnollisuuteen. Ja se on se, ettei oteta ristin häpeää, ei haluta olla valona ja suolana, niin kuin Jeesus puhui tässä hänen seuraajille. Kyllä uskonnollinen maailma tyydyttää näitä ihmisen tarpeita inhimillisellä tasolla. Se on totta, inhimillisellä tasolla. Siinä on kaikkea maailman arvostusta muotomenojen kautta. Kaikkea sitä, mikä inhimillistä ihmistä miellyttää ja sitä tyydyttää. Kaikkea sitä se tarjoaa. Mutta elämää siinä ei ole. Ja ihmisen henki jää silloin koskematta. Jeesus sanoi tällaista ihmisistä näin, Matteus 15:8-9. Tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Mutta turhaan he palvelevat minua opettaen oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Heidän sydämensä on kuitenkin kaukana. Jos sydän on Jumalasta kaukana, turhaan me olemme uskonnollisia. Ei siitä mitään hyötyvää ole Jumalan suhteessa. Se on muotomenoja. Turhaan ne opettavat oppeja, jotka ovat silloin ihmiskäskyjä. Näillekin ihmisille meidän tulee olla valona ja suolana. Me kohtaamme tämänkin ihmisryhmän.
On tuotava esille evankeliumin totuus, että he vapautuisivat näissä uskonnollisuuden kahleista, koska evankeliumi on Jumalan voima, joka sen vastaan ottaa. Ja se ravistelee, kun evankeliumi koskettaa uskonnollista ihmistä, se ravistelee hänen ajattelutapaansa, hänen periaatteitaan, ja pikkuhiljaa, kun Jumalan henki saa vaikuttaa, niin se ravistelee kokonaan tällaiset asiat pois. Ja tulee puhdas, hengellinen sydän, mieli, elää Jeesukselle ja olla hänelle suolana ja valona, eikä enää mitään uskonnollista harrastusta. Hengellinen elämä, sinne tuleminen, voi miten suuri armo se on. Se ei ole ihmisen teko, vaan se on Jumalan teko ihmisessä. Ajatelkaa, kun sinä olet tullut uskoon, se ei ole sinun tekosi, vaan Jumalan teko sinussa. Tällaisen savimajan puoleen Jumala katsoo ja ottaa omakseen, antaa synnit anteeksi ja kutsuu lapsekseen ja Jumalan valtakuntaan. Miten suuri armo on. Ja silloin kun pelastuskutsuu vastataan myönteisesti, niin silloin tapahtuu tämä, niin kuin Johannes 1 ja 12 on kirjoitettu. Mutta kaikille, jotka ottivat hänen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä, jotka eivät ole syntyneet verestä, eikä lihan tahdosta, eikä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Kun ihminen syntyy Jumalasta, on suuri arvoinen asia ottaa myöskin risti, koska se on Jumalan voima. Silloin risti tulee elämään, sitä ei enää hävetä, vaan se on lyönyt leimansa sydämeen ja se on Jumalan voima. Ja se tyydyttää ihmisen kokonaisuuden, hengen, sielun ja ruumiin. Ja se antaa toivon iankaikkisesta elämästä taivaan kodissa. Kaiken tämän meille uskoville Jeesus on tuonut ja antanut meille valkeuden. Ja tähän valkeuteen kutsutaan tänäkin päivänä ihmisiä ja meidän tulee kutsua heitä tänne. Valkeut. Kun meidät on kutsuttu valoksi ja suolaksi, niin meillä on siis tehtävä. Meillä on tehtävä sillä paikkakunnalla, jolla me asumme. Pielavetisillä on pielavedellä tehtävä niiden ihmisten keskuudessa, jossa elämme ja olemme. Eli Raamatun mukaan myöskin seurakunnan tulee olla totuuden pylväs. Ensimmäinen Timoteuskirje 3 ja 15 sanoo näin, että jos viivyn, tietäisit miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Seurakunnan tehtävä on siis pitää, ja siis meidän tehtävä on pitää evankeliumia esillä, mutta myöskin seurakuntatotuutta, joka on sanassa. Ja sanon näin, ellei pielaveden helluntain seurakunta pidä sitä täällä pielavedellä yllä, niin en usko, että kukaan muukaan pitää niitä totuuksia esillä. Tarkoitan uudesti syntymistä ylhäältä, eli uskoon tulemista. Uskoon tulon jälkeen kasteelle menemistä, pyhän hengen kastetta, armolahjat ja muut seurakuntatotuudet. Ellei niitä täällä pidetä, en usko, että kukaan muukaan tällä paikkakunnalla niitä pitää. Sen tähden meidät on uskottu vartijoiksi myöskin näissä asioissa, eli näitä pitää pitää esillä myöskin täällä, mitkä ovat Jumalan sanan totuuksia. Ei meidän tule niitä hävetä, vaan pitää niitä esillä, niin kuin asiaan kuuluu. Sinä ja minä olemme uskovaisina valo ja suola, missä elämme ja vaikutamme. Ja meidän vaikutuksemme uskovaisina heijastuu siihen ympäristöön, jossa elämme. Ja sen valon vaikutuksesta ja suolan vaikutuksesta ihmiset tekevät omat päätöksensä sitten meidän suhteen. Sinä ja minä olemme seurakunnan edustajia siellä, missä elämme heihin nähden. Ja niin sanottu silta seurakuntaan päin. Ja meidän elämämme kautta he arvioivat seurakuntaa. Heillä ei kenties ole muuta kosketuspintaa kuin jos sinä olet tutustunut johonkin ihmiseen, kuin sinä. Ja kun he katsovat sinua ja he tekevät omia päätöksiään, tai he katsovat minua, niin sen mukaan he arvioivat myöskin seurakuntaa. Eivät he osaa muuten arvioida. Sellainen kuin sinä olet uskova, sellaista valoa kuin sinä heijastat, sen mukaan he arvioivat myöskin seurakunnan. Miten he näkevät meidän elävän ja puhuvan? Meidän elämämme ja puheemme tulisi vaikuttaa heihin niin, että se muistuttaa heitä Jumalasta ja heidän omasta tilastaan. Ja
ja Jumalan antama valo ja suola vaikuttaisi, ja tämä erilaisuus alkaisi vetää heitä puoleensa. Ja miten suuri armo on, kun saa olla valona ja suolana oikealla tavalla, niin johdattaa ihmisiä täyteen ja koko totuuteen. Johdattaa heidät Jeesuksen luokse, julistaa synnit anteeksi ja kaikkea vapautta Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Ja muutenkin johdattaa ihmisiä sitten koko totuuteen. Kun puhun suolasta, en minä tarkoita sellaista hengellistä hulluttelua niin kuin tänä päivänä myöskin on. Minä tarkoitan tervettä, raitista, hengellistä elämää. Tänä päivänä on niitäkin tahoja, jotka eivät pysy enää terveillä raiteilla hengellisesti ajatellen. Ja me olemme nähneet niitä, ja sen tähden minä taas kerran sanon tässä teidän edessänne sellaisen asian, kuin tämä uusi apostolinen liike. En kehota ketään menemään niihin kokouksiin, enkä heidän seuraansa. Se ei ole enää tervettä, mitä he siellä touhuavat, eikä se Jumalaa enää millään tavoin kirkasta. Olen muun muassa yhden päähenkilön, joka on tehnyt nyt mahalaskun hengellisessä elämässä. Kuuntelin hänen erään profeetiansa koskien vuotta 2016, joka on jo sitten mennyt vuosi. Ei se toteutunut, hän puhui omiansa sitten. Eli näin voimme arvioida esimerkiksi profeetiot, että jos ne ei toteudu, ne ei ole Jumalasta. Ja ei tämä nostanut nämä tilaisuudet Suomen kansaa nousuun, vaan ne toivat hyvin paljon hämmennystä aikaan hengellisessä kentässä. Sen tähden tarvitaan terve, raitis, hengellinen näkemys myöskin, ettei ihmisiä ohjata ihan minne tahansa, kaikenlaiseen hengelliseen hullutukseen. Ja meidän täytyy saada siis hengellisinä ihmisinä myöskin tässä asiassa ihmisten luottamus, että me osoitamme, että me olemme myöskin terveillä raiteilla ollenkaan pelkäämättä näitä hengellisiä totuuksia. Ja siinä Herra haluaa meitä auttaa, että suola on tervettä ja valo on tervettä. Ja silloin se synnyttää myöskin hyvää jälkeä meidän elämässä. Kun olemme valona ja suolana, niin se on kiusallinen asia toisille ja voi olla niin, että jopa perhepiirissäkin kiusaannutaan tästä asiasta, jos siellä on uskosta osattomia. Kuitenkin sen valon vaikutus jää kiusaantuneenkin mieleen. Ja monet ovat ne tapaukset, jolloin esimerkiksi uskova isä ja äiti on rukoilleet ja tehneet kaiken mahdollisen lastensa hyväksi, että he olisivat tulleet uskoon. Ja ajan saatossa he ovat siirtyneet täältä ikuisuuteen, näkemättä ollenkaan lasten uskoon tuloa. He ovat jättäneet kuitenkin jälkeensä hyvät teot ja sanat, jotka loistavat sitä kirkkautta näiden lastensa elämässä ja kirkastavat Herraa. Ja nämä sanat, ne teot, ovat olleet monelle valona ja johtaneet monet valkeuteen. Tuo nyt esille yhden laulun, jossa tämä tulee havainnollisesti esille. Tämä laulu on äidin rukous. Siinä laulun tekijä tuo esille, että äidin eläessä poika ei voinut olla kotona, koska äidin valo vaikutti niin paljon, että hän kiusaantui ja lähti. Ne olivat ne äidin rukoukset, jotka hän tiesi. Hän rukoili, että poika maailmalla pilkkaa Jumalaa. Teille tämä on varmasti tuttu laulu monelle. Niin laulun tekijä tuo esille tämän äidin elämän vaikutuksen sitten hänen kuolemansa jälkeen. Äidin teot ja hänen rukouksensa, ne puhuttelivat poikaa. Ja näin äidin elämän valo loisti sitten kuoleman jälkeen pojalle ja kirkastivat Jeesusta. Sen valon vaikutuksesta poika polvistuu sitten haudan äärelle ja antaa elämänsä Jeesukselle. Ja hän tulee pimeydestä valkeuteen äidin näkemättä tätä. Mitä hän jätti jälkeensä? Ne hyvät teot, jotka hän halusi jättää ja jätti, ja ne kirkastivat taivaan isää ja Jeesusta. Ja näiden vaikutuksesta tämä poika uudesti syntyi ylhäältä tuossa haudan äärellä, vaikka äiti oli jo taivaan kodissa. Siksi haluan sinulle sanoa, isä ja äiti, älä hellitä, kun teet tätä työtä ja rukoilet lastesi puolesta. Koska niillä on vaikutus myöskin sinun elämäsi jälkeen, kun siirryt tästä ajasta kirkkauteen. Koska Jumala itse vaikuttaa niiden kautta myöskin heidän sydämeensä ja heidän elämäänsä. Siksi rukoile rukoilemisen jälkeen. Pyri elämään Herralle, vaikka
sinua pilkattaisiinkin kotona, älä hellitä kättäsi aurasta, äläkä katso taakse niissäkään tilanteissa, vaan mene eteenpäin ja luota siihen, että Herra kuulee rukoukset ja evankeliumi menee eteenpäin. Me olemme isinä ja äitinä monta kertaa näissä tilanteissa, ja olen itsekin niissä tilanteissa teidän joukossanne. Mutta haluan rohkaista sinua ja itseäni myöskin, että jatketaan tällä tiellä eteenpäin. Lopuksi vielä nämä Jeesuksen sanat. Uudelleen luen ne meille kaikille. Tässä jakessa 13. Te olette maan suola. Ja jakessa 14. Te olette maailman valkeus. Ja jakessa 15. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa. Näihin sanoihin on hyvä luottaa ja päättää tämä puheenvuoro. Me käymme nyt ehtoollisen viettoon muistelemaan